BMW:n mallistossa lataushybridit ovat saavuttaneet vankan aseman. Useimmista malleista on ollut jo pitkään tarjolla hybridiversio, joten vaihtoehtoja löytyy monenlaisiin tarpeisiin. Alkuvuonna BMW:n hybridimallit ovat nousseet jo pelkällä polttomoottorilla varustettuja versioita suositummiksi. Nykyinen kolmannen sukupolven X3 tuli markkinoille loppuvuodesta 2017. Nyt mallisto saa täydennystä tästä ladattavasta hybridistä. Suomen CO2-pohjaisesta autoverotuksesta johtuen moni ladattava hybridi on jopa edullisempi kuin pelkällä polttomoottorilla varustettu sisarmalli. Näin on myös uuden X3 kohdalla. 250 hevosvoimaisen bensamallin hintalapussa lukee 71 000 €, ja kun pakettiin lisätään akusto ja sähkömoottori, tippuu hinta lähes 7 000 €. BMW:n hybridivoimalinjan tekninen toteutus noudattaa samaa tyyliä monien muiden kanssa. 109 hevosvoimaa tuottava sähkömoottori on sijoitettu polttomoottorin ja vaihteiston väliin. Näin sähkömoottori pystyy hyödyntämään vaihteiston välityksiä ja voima välitetään nelivetojärjestelmän kautta kaikille neljälle pyörälle. X3:sta löytyy 12 kWh akusto ja yhdellä latauksella sähköä riittää noin 40 km ajoa. Voimalinjan toiminta on kokonaisuudessaan hyvin sulavaa. Polttomoottorin käynnistymistä ei rauhallisessa ajossa huomaa helposti muualta kuin mittaristosta ja voiman lähteet toimivat saumattomasti yhdessä. Auto vastaa kuljettajan pyyntöihin viiveettä ja tarvittaessa lähes 300 hevosvoimainen X3 liikahtaa reippaaseen tahtiin. Ratin takana huomio kiinnittyy laadukkaaseen yleisvaikutelmaan ja auton hiljaisuuteen. Ajettavuuden näkökulmasta ohjaustuntuma jää ikävän etäiseksi ja massan kasvun myötä alustaan on tullut epämiellyttävää pintakovuutta. Vaikka kyseessä on BMW:n keskikokoinen katumaasturi, on autolla mittaa yli 4,7 metriä ja sähkötekniikalla maustetulla hybridiversiolle kertyy painoa lähes 2100 kiloa. Tämä ei ole helppo lähtökohta etenkään alustan suunnittelulle. Hybridiversion alusta poikkeaakin muusta X3-mallistosta, mikä selittää osaltaan muita versioita epämukavampaa kyytiä. Kuljettajan paikalla on tuttu tunnelma muista BMW:n nykymalleista. Ergonomia on kohdallaan ja ratin taakse on helppo kotiutua. Sisätiloissa hybridiversion tunnistaa sähkökäyttöön liittyvistä painikkeista, mutta myös tavaratilan nostetusta pohjasta. Akku ottaa oman osansa tilan tarjonnasta. Hybridiversio on odotettu täydennys X3 mallistoon. Auton parasta antia on sulavasti toimiva voimalinja, mutta alustaan ja ohjaukseen kaipaisi pientä viilausta. Lue lisää X3:sta Teknavin verkkosivuilta.